No niin. Oikein hyvää päivää ja tervetuloa taas uuteen videoon. Tässä videossa olisi tarkoitus vähän esitellä näitä kotarin osia, jotka on nyt tullut maalauksesta. Eli tuolla on kaikki loput osat ja viime videossa vähän jo vilautin niitä. Ja tässä on tuo vanteet. Niissä on nyt renkaat kiinni ja holkit ja stefat ja laakerit. Ja nämä on nyt niin kuin ready, että tarvitsisi enää levyt vaan laittaa noihin. Mutta ostan vielä 320 etulevyn, niin en vielä saa niitä kiinni. Ja tuo täällä vähän muuta osaa. Tuolla on siis loput vielä kelmuissa, niin ruvetaan niitä pian availemaan. Mutta siinä on swingi. Saakeli tuli nyt vaseliiniin sormi. Siinä on swingi. Siinä on tommonen toi kevyt glitteri, mitä ei oikein tässä saa näkymään. Näytetään vähän puhelimella taskulampuun, niin saattaisi jopa nähdäkin. Eli tommonen kevyt punainen kautta hopea glitteri noissa ja kaikessa mustissa osissa on tommonen. Ja siinä on kytkinkoppa, aika vimosen päälle on. Tuosta tarvii vielä hiukan hioa maalia, kun kiilotan tämän pinnan tästä näin. Toi hyvän näköinen tuli, toi vaihtuu vielä varmaan poijesiin koppaan, mutta tuo on nyt ainakin väliaikainen. Yritin tässä kilikolilla maalata osia, mutta tuli suoraan sanottuna aika paska. Niin nuo lähtee tolle Miikalle maalaukseen ruiskulla ja niin, en jaksa itse ruveta enää tappelemaan, niin sain ihan hyvän diilin sovittua, niin joo. Mutta mitäs muuta, siinä on kytkinlohko. Siinäkin on tommonen glitteri pinnassa ja on aika vimosen päälle tämäkin. Ja niin, viime videossa näkymä kotari on kadonnut, eli se saatiin viime videossa kuntoon, niin se nyt lähti omistajallensa takaisin. Tästä ei enää hirveästi puutu, että siellä on nyt kytkinlohko tullut maalauksesta ja huomenna tulee sitten stefat ja laakerit, niin tuo saa sitten tuosta noin ton koneen lopun kasaan ja sitten saa ruveta kokeilemaan käyntiin, kun saa nuo putket ja ankat vaan kiinni. Mutta joo, siitä sitten myöhemmin lisää seuraavassa videossa. Ja tuo, odotetaan siitä nyt seuraavaksi vaikka sitten takahäkkiä. Kadonaan, että millainen tuli. Voi ristus, rupeaa sohva täyttymään osista. Ja huomenna tulee pultit, ne tulee tuolta tuo pinnoitushelinilta. Ja tuo, niitä näytellään sitten varmaan ensi videossa. Mä en nyt vielä osaa sanoa yhtään mitään. No availlaas nää kelmut. No en minä jaksa tätä kuvata. Tehdään tämmönen taikatemppu. No niin, siinä on nyt kaikki osat ja tuo, joo. Tämmösen satsia osia päätin nyt sitten maalata ja tuo 320 adapteri on vielä tulossa ja sitten siinä on vielä pari pikkuhilut, jotka kans käy tuolla maalauksessa ja tuo. Mutta siinä on nyt sitten pitkälti kaikki osat ja tuo, siinä on vähän syyläriä, siinä on toi kiva glitteri ja siinä on vähän iskarijousta ja siinä on jarruosat, näistä tuli pirun makeet, tommoset. Siinä on vähän tangon kiinnikettä ja siinä on teepalat, näistäkin tuli ihan pirun hyvät. On niinku ihan vimpan päälle. On kyllä hyvä maalaamaan tuo dirtääro, niin voin kyllä suositella. Siinä on kansi, tommonen. Sitten siinä on kytkinkoppa ja kytkinlohka ja vesipumpun koppa. Ja siinä on kaasari. Siinäkin on tuo glitteri. Siinä on kaasarin kantta ja siinä on vähän kiinnikettä. Siinä on vähän kiksiä ja muuta polinta ja sitä rataa. Ja joo, siinä on aika lailla sitten kaikki kotariosat. Miinus tuo runko ja sitten vielä vanteet. Mutta joo, ei muuta kuin sitten pian voi ruveta kasaamaan. Pian pitäisi siis ne pultit tulla niin kuin aikaisemminkin sanoin. Ja sitten voidaan rupea kasaamaan kotaria. Vielä osa osista puuttuu. Tarvii vielä skalvinitilailla ja vähän muutakin osaa. Mutta pääsee ainakin melkein kokonaan kasailemaan. Että mulla on tässä tämmönen lista, missä lukee, että mitä osia puuttuu. Katsotaan siitä niin. Eturatas ja ketjut puuttuu, sit tarvii kahvat ostaa ja vähän ilmaputseria ja sitten uudet gripit puuttuu ja sitten kuralätkä tarvis ostaa. Sitten tarvii vähän OEM-osaa vielä tilata ja sitten ketjuohjuri ja toi syylärin korkki ja sitten just se 320 adapteri ja 320 levy. Sitten tarkoitus vielä Boyesenin kopattajan hankkia ja sitten Skalvinin koko putkista ja sitten saatan vielä mustat jarruletkut ja kytkinletku nostaa, mutta se ei ole vielä varma, että siinä on nyt nuo osat ja ei siinä sen ihmeempää ole, että illusioni väreillä tuli ja toi glitteri on tommonen secretti ja tuo, joo. Asiakkaan pyörästä tulee varmaan vielä seuraava video, kun ei päästä ihan vielä kasailemaan omaa pyörää, kun puuttuu vielä parit osat. Ja custom tarrat on tietty tulossa TSM Designilta ja niistäkin tulee sitten oma videonsa. Ja joo, kertokaa ihmeessä, että mitä mieltä olette osista ja voitte kertoa kuinka pettynyt olette, kun tulee taas samalla värimaailmalla. Mutta tarkoitus olisi tästä niin kuin sitten rakentaa oikeasti itselle pyörä, eikä tolleen kuin Detsin kanssa esimerkiksi, että mähän pistin sen saman tien myyntiin, kun mä saan sen kuntoon. Että niin, rupesi kuumottaa vähän isompi pyörä, niin oli pakko. Myystään myyntiin, kun ei oikein huvittanut mopolla enää ajella, ja kun oli kumminkin aakaskortti ja autokortti, niin ei olisi ollut kiva menettää niitä. Ja tuo, joo, siellä on tosiaan nuo katteet, ja sitten tuolla on musta tankki, ja voitais esitellä tästä vielä nämä osat, mitä mä oon tilaillut kotariin. Siinä on taas parit osat, ja tuo, näitä me ollaan jo noissa aikaisemmissa videoissa esitelty, mutta
esitellään nyt sitten uudestaan vielä. Ihan ensimmäisenä on nämä Forksringit, ihan tommoset sinipunaiset hankein. Tuossa on nuo toiset palat. Sitten ohjauslaakerisarja. Tää olisi tarkoitus asennella tässä näin jossain kohtaa. Sitten ihan vain pakoputken O-renkaita. Sitten on Nisesejän sieltä mustat jalkatapit. Näissä ei sen ihmeempää ole. Sitten siinä on jotain noita ilmanputsariboksin hilppeitä. Sitten on jarruja, kytkintöä, sylinterin kannet. Ja jokuhan saattaa sanoa, että ei toi sovi Maguraan, mutta mulla on nykyään Brembo. Elikkä siis Magura lähti myydyksi ja Brembo tuli tilalle, kytkin siis. Sitten on sinistä ja punaista tuo kateruuvia. Kytkinkopan tiiviste, tämä ostin joskus syksyllä. Sitten siinä on eto- ja takajarruun vähän korjaussarjaa. Öljyproppu ja sitten siinä on tuo kupari prikkasille ja tossa oli semmoset CNC-venttiilihatut, mutta mä laitoin ne noihin vanteisiin kiinni. Sitten on tuo jalan nuppi musta, koska se vakio oli semmonen harmaa, niin se oli vähän ruman näköinen. Sitten on tuo vaihdepolkimen pääty, musta tietenkin, ettei tule liikaa värikarttaa. Sitten siinä on tuo jarruletkun kiinnikä swingiin. Öljyn täyttökorkki, punainen. Sitten vähän letkuklemmareita, OEM-letkuklemmareita, 6 kappaletta, eli sen verran mitä tuohon pyörään menee. Sitten swingin näitä stefoja, 6 kappaletta, eli takaiskariin ja sitten swingin kaikki nuo. Sitten sinisiä ja punaisia, noita pumpunsuojen pultteja, eli tommosia. OEM-alavesiletku, koska nykyisessä on pientä jälkeä, kun otti putki siihen kesällä kiinni ja ajelin menemään sillä vaan. Sitten tämmösiä kolvattavia takavilkkujen tai etuvilkkujen tai no kumminkin tämmösiä 2-pinnisiä kotariliittimiä, nää on AliExpressissä. Niin on varmaan melkein nämä kaikki mukkin osat maksoi 1 euron. Sitten tämmöisiä pyöreitä liittimää, mä en varmaan noita tuu tarvimaan, mutta ostin nyt kumminkin kun halvalla sain. Sitten toi vaihdepolkimen palautusjousi, koska mä myin vahingossa mun omani. Sitten jarrupolkimen pääty, musta tietenkin. Sitten tämmöisiä LED-minivilkkuja, 4 kappaletta, nuokin on AliExpressistä. Sitten tää KTM:n alkuperäinen Y-konnektori, eli siis tämä. Ja tuon mä ostin sen takia, koska tuo mä myin sen mun oman, kun jollain oli Facebookissa vähän kiire, niin mä oon sille, että no mikä siinä, että myydään oma sitten uuden hintaan, kun hänellä oli vissiin vähän kiire. Sitten tää takajarru nesteen säiliö lisää ja punainen. Sitten näitä maskin kiinnitysklemmareita noille mulle ei ole varmaan tarve. Ja sitten viimeisenä, tossa lukee keula, otin tuon jonkun random minikirppipussin vaan tuolta kotarilaatikosta. Mutta joo, tommonen jalan kiinnikeklemmari, totakaan mä en tuu tarvimaan, mutta mä pistän sen ulkoneen takia todennäköisesti. Joo, siinä nyt oli noin kaikki osat ja seuraavaksi laitetaan ne takaisin vaan tuohon pussiin ja odotellaan, että tulee lisää osia. Ja niistä tulee sitten varmaan, en tiedä tuleeko vielä ensi videossa unboxailua, mä en tiedä kuinka kauan mulla kestää kuvata sitten tuo seuraava video, mutta kuvataan sitten jossain kohtaa vähän taas unboxausta. Mutta joo, eikä siinä. Siinä on nyt noin kotarin lähes kaikki mallatut osat ja tuo kasausvideo tulee heti kun saadaan lopukin osat ja ruvetaan sitä kasailemaan. Et vielä mä en siihen hommiin ryhdy, kun puuttuu pultit ja puuttuu aika paljon muutakin osaa, niin ja sitten tarvitsisi toikin kasata loppuun. Tarkoitus siis tällä viikolla kasata tää loppuun, paitsi että mä en itse asiassa tiedä milloin tää video tulee. Että. Mutta joo, ei tuoltakaan enää paljon puutu, että mä jo aikaisemminkin jo selitin, että mitä puuttuu, mutta joo, ei kun niin, mä selitin viime videollakin, että mitä tosta puuttuu. No, kattokaa se, jos kiinnostaa. Mutta kiitos kun katsoit. Ensi videoon. Panemme siinä.